osa, sosiaaliset taidot ja asiakaspalvelu. Kuten mä jo johdannossa sanoin, niin harva työpaikka on enää semmoinen, että voisi tehdä töitä tapaamatta muita ihmisiä, tai että sä saisit tehdä kaiken niin kuin itse, että sä et sähköpostia, et puhelinta, et olisi missään tekemissä muiden kanssa. Sen takia ne sosiaaliset taidot on yhä merkityksellisempiä työelämässä. Eli kaikissa töissä tarvitaan niitä ihmissuhdetaitoja. Se ei tarkoita sitä, että kaikki olisi niin kuin klooneja toisistaan, että tavoite on se, että jokainen on tämän tyyppinen ja hymyillään väkisin ja niin poispäin. Mutta se, että sä tulet toimeen muiden ihmisten kanssa, niin sillä on valtavasti merkitystä. No, muutamia perussääntöjä, mitkä nyt kannattaa